Moikka moi! Me ollaan täällä Sastamalan Mouhijärven Vesunnissa Ahvenjärven rannalla. Ja tällä kertaa meidän uusi kohde on tämmöinen vapaa-ajan rakennus. Tosiaan rantapaikka 2004 tontilla. Ahvenjärvi on noin 1,3 kilometriä pitkä ja 400 metriä leveä pieni järvi. Järviä. Vaikka me ollaan koillisrannalla, niin tänne tosiaan paistelee kyllä sitten tuota takaviistosta aurinko pitkin päivää. Täällä tontilla ei tarvitse paljon puutarhatöitä murehtia. Ei ole työleiri, päinvastoin kerää täältä mustikat, puolukat ja sienet sitten syksyn satona. Tämä päärakennus on valmistunut 90-luvun alussa. Kerrosala noin 34, sen lisäksi on sitten korkea parvitila tuolla ylhäällä, mutta mennäänpä sisältä katsomaan tarkemmin. Tosiaan sähköliittymä täältä löytyy. Kaivoa ei ole, että juomavesi täytyy tuoda. Peruskeittiövarustus, sen lisäksi on kamina hellaosalla, että tuvan saa lämpimäksi. Täällä on oltu pikkupakkasillakin. Ja levitettävää sohvaa ja muuta tässä tupatilassa halutessaan irtaimista voi tänne hyvinkin jäädä. Sitten on tosiaan tämä iso ja korkea parvitila. Eli siellä mahtuu ihan isompikin mies seisomaan hyvin ja siellä on vielä parveke sitten tonne rannan suuntaan. No niin, tässä sitten mökin kyljessä, niin täällä on piirustuksissa tämä on sauna ja kuten näyttää, niin saunalta tämä vaikuttaa, mutta täällä ei koskaan ole ollut kiuasta eikä muuta. Että tietenkin tähän voi laittaa sen kiukaan ja saunoa tässä tai sitten ottaa nämä pois ja tähän saa yhden makuusopin lisää. Sen sijaan täällä on sitten on tämmöinen erillinen, aivan ihastuttava pihasauna, jossa on sitten tuo saunottelupuoli hoidettu. Saunarakennuksen takana on uudehko kompostoiva WC. Täällä on sitten puuliiteriä varastotilaa ja sen lisäksi sitten on tämmöinen erillinen rakennus. Se käy joko varastotilana tai siellä on ihan ikkuna ja muuta, että kyllä sinne viereltä saa laitettua majoitukseen vallan hyvin. Parkkialuetta tässä on tosi hyvin, kuten näkyy. Tässä on oikeastaan ainut nurmikko, mitä täällä täytyy leikata. Tämä tontti on kolmion mallinen, kolmion ranta nimeltään tämä tila. Ja tässä onnistuu lasten pallopelit tai mitä muuta, että mahtuu vieraita hyvin kylään. Ja näin ollen. Tämä on päättyvän tien perällä, tässä ei ole enää läpikulkuliikennettä. Ja muutama mökki naapuri, mutta suoraan näköyhteyttä ei ole. Maltatko olla soittamatta mulle, katso video loppuun ja sieltä löytyy yhteystiedot.